Hei, heittäkää pois kaikki turhat huolet, voi murheet mustat laulupukistaa. Jos elämästä näet vain varjopuolet, niin aika on jo silloin tukistaa. Jos on riitaa jengissä tai reijät kengissä, pääasia on, että olet vielä hengissä. Et voi heittää edes kruunua ja klaavaa, ei markan kuvaa löydy taskusta. No, rahamies hän potee vatsahaavaa, sä rikkauden löydät laulusta. Ota löysin rantein, älä jännitä, ota vastaan mitä tarjoaa elämä. Eihän maailmassa suremalla mitään saa, päivä päivältä vain lähestyy pimaa. Ota löysin rantein, älä jännitä, ota vastaan elämä. Tultiin semmoisen saareen kuin Masbo. Me ollaan täällä vuosi sitten oltu ja silloin olisi melkeinpä samanlainen keli. Tää on tämmönen, ilmeisesti joku täällä on jotain leiriä pitänyt, kun täällä on tonkka tai onhan myrskykin voinut tuoda sitä rimaa. Tää on äärettömän hyvä tämmönen poukama. Tutkimukseni mukaan tämä on ainut paikka, mihin meidän vene pääsi hyvin. Kellon alla on vettä. Reilusti se syvenee. Tuossa on metrin verran vettä tuossa 3 metrin päässä. Ja perässä onkin sitten jo 2-3 metriä. Ja kuten näkyy, kalliokiilalla pitää olla kiinni. Ja niin on toinenkin kalliokiilalla. Ja sitten vielä tuo liinan varmistus kiven ympärille. Että jos noin sysistä toista pettäisi, niin mä pääsen takaisin. Ei tarvitse uimalla hakea venettä. Mä oon sen kerran joutunut tekemään. En toista kertaa halua tehdä. Äärettömän mukava. Hyvä saari. Ei ollut viime vuonna ketään eikä tänä vuonnakaan. Ainakaan vielä. Sitähän me ei tiedetä tulee sitä. Tuossa on tommonen sisälaadukkakin tuolla puolella ja Aavameri on tuolla, tai se Aavameri, siinä on saarten suojaa. Karua Kalliosaarta. Katsotaan näkyisikö tästä tää Lahden pohjaa vähän. Joskus tekisi mieli sinne mennä, mutta ei nyt tällä kertaa ole lähdetty seikkailemaan. Sinne nimittäin kyllä saattaisi päästä veneelle, mutta enpä ottanut nyt tällä kertaa riskiä.
Mä en tiedä. Silloin viimeis kun oltiin, niin täällä oli meressä jotain ihme höttöä. Että enpä taida viitti lähteä lähemmäs katsomaan, mutta viimeis kun mä katsoin, niin siinä oli periaatteessa saattaisi mahtuukin tonne. Tuolla kyllä suuaukoro on liian matala, ei toi meidän vene mahdollisesti. Mutta hieno saari, ketään ei ole. Tässäkin saattaisi olla yksi semmoinen paikka, mihin pystyisi rantautumaan. Tämä on SailMaten sovellutus nyt tämä. Medikortti, me ollaan tossa kohtaa Maspuuta. Ja sitten jos mä vähän tosta, no Seelingeni on tuolla. Ja me ollaan tässä. Täällä on partiolaisten piirtämiä viivoja. Ja me tultiin täältä Köökkarista, ajettiin tuota kapeita väylää pitkin. Siitä ajettiin tätä partiolaisten sinistä viivaa, mutta poikittiin tuosta tuolle punaiselle viivalle. Mä vähän suurennan. Noiden luoto kierrettiin, nuo luodot tultiin tosta välistä, täältä ja tonne. Siinä on vettä hyvin. Ja tää nyt on se uudistettu SailMatesta uusi versio tästä Ahvenanmaan saariston kartasta. Tämä on paljon tarkempi kuin se entinen. Että tässä on jonkun verrankin eroja. Esimerkiksi tuossa kohtaa on vanhassa kartassa 15 metriä vettä, tätä matalle 6 metrin madallusta ei näytetä ollenkaan, mutta tässä näkyy, että tämä on todella hyvä kartta tämä uusi. Että SailMate on saanut heti tämän uuden version. Perustuu siihen mihin 2000 järjestelmään. Nämä on muuten partiolaisten reittejä kaikki tässä. Että mulla on partiolaisten sovellutus. Ja tämähän on merkattu tämä, muistaakseni tämäkin kohta tähän. Aha, ei otakaan sitä. No, ei ole varmaan. No katsotaan, saanko mä sen uudelleen. Tässä, niin tohon on merkattu toi viivalla toi partiolaistenkin tähän, että tähän kannattaa tulla. Ja tossa on pari kohtaa. Tossa saaressa me ollaan oltu 2 kertaa. Toi on hyvä saari kanssa. Tonne en ole mennyt koskaan. Että siinäkin suhteessa tämä SailMaten ja partiolaisten sovellutus on äärettömän hyvä. Saa tälleen suuren osan, mistä kannattaa mennä.